Moi! Tervetuloa takaisin Kaunastupen kanavalle. Mä ajattelin, että mä voisin näyttää teille tänään tämän uuden Essi Winter Collectionin. Eli Essieltähän tulee aina kevät, syksy, ihania kokoelmia. Ja tässä on tää joulukokoelma tai talvikokoelma. Tähän kuuluu myös kaksi todella ihanaa glitteriä. Ja nämä on tämmöistä ihanaa fringe-tyyliä. Mä ajattelin, että mä näyttäisin teille swatchit näistä, joten te pääsette paremmin katsomaan, että miltä ne näyttää sitten ihan kynsillä. Täältä tulee nämä kauniit, ihanat kaverit. Ja laitetaan teitä pikkaisen. Noin. Noin, niin näkyy kaikki. Aloitetaan täältä. Ihanasta, oikein metallisen kauniista hopeasta. Tää on nimeltänsä Upper Chic. Ja näissä hän on ihanat siveltimet niin kuin aina. Jep. Eli katsotaan. Niin uskomattoman ihana väri. Omille kynsillähän tämä menee tietysti vähän eri tavalla, mutta te näette tämän värin tässä, mikä on niin kuin tämä pääasia. Ja Essien kynsilakathan kestää ihan hurjan ihanasti kynsillä. Ne menee kynsille tosi ihanasti. Eli tämä on Upper Chic. Sitten täällä on aika lailla mun suosikkini tästä koko talvikokoelmasta. Tää on Virgin Snow, eli ensilumi. Aivan mahtava laventeli liila. Mä olenkin tätä käyttänyt jo muutaman kertaa ja tätä on näkynyt tuolla mun Instagramissa. Tää on ihanan semmoinen pastellinen tähän talveen, jotenkin vaan ihan sellainen niin kuin huippu. Katsoo kaikkia talvihäitä ja muita, niin tämä väri näkyy siellä todella hyvin, koska tämä on ihana semmoinen sinertävään menevä talvinen laventeli, eli ihan nappi. Nappiväri tähän talvikokoelmaan. Ja se näyttää kynsillä todella kauniilta. Sitten toinen tämän kokoelman helmistä. Elikkä tämän nimi on Peak Show. Ja tää on tosiaan, menee sinne Fijin ja Palay Slipperien alueelle. Elikkä todella kaunis nudelakka. Kahdella levityksellä tästä tulee todella kaunis ja todella upea. Tämän kanssa toi hopeinen näyttää huiman hyvältä. Eli mä sanoisin, että tää on ehdottomasti tullut Essieltä mun nudelakka suosikiksi ihan iisisti. Tosiaan tää oli nimeltänsä Peak Show. Sitten meillä tulee talveksi punaista ja mikäs ei olisi niin ihanan talven punaista kuin tämmönen, missä on ihana välähdys tämmöstä marjasta kylmää. Tän nimi on Altitude. Tässä on jotakin aivan huippua. Niin kuin mä sanoin äsken, niin tässä on se ihana, kylmä, marjainen, punainen. Ihan huippu. Yhdellä vedolla sä saat, tai yhdellä kerroksella sä saat siitä todella nätin. Ja sitten kahdella siitä tulee hyvin niin kuin pintansa pitävä.
ja hiukan syvempi. Noin. Elikkä tämä on altitude. Jos sä et ole sellaisen aivan kirkkaan lakan ystävä, niin tää on Chalet, ja tässä on taas sitten niin kuin tuohon punaiseen niin hieman murrettua, enemmän ehkä ruskeeseen menevää tummaa viinimäistä väriä. Tosi kaunis myös. Mutta tässä on vielä, niin kuin mä sanoin, se viinimäinen marjainen väri. Aivan ihanan syvä. Tätä mä huomasin, että joutuu laittamaan 2 kerrosta, jotta siitä tulee mahdollisimman peittävä. Mutta toisaalta mä oon aina tykännyt tämmöisestä pikkasen läpiantavasta, tummasta, viinimäisestä väristä, joten mä oon käyttänyt tätä kyllä ihan silleen yhdelläkin. Mutta laitetaan siihen 2. kerros, niin näet mistä mä puhun. Eli silloin siitä tulee tämmönen ihanan syvä punainen. Todella kaunis. Sopii enemmän semmoselle femme fatale lookille. Eli esimerkiksi tuon hopean kanssa tää on mahtava. Joku hopeinen glittermekko pikkujouluihin ja tuo. Niin voilà. Sitten mennään itse kokoelman viimeiseen väriin. Tämä on Hot Top, eli niin kuin Hot Top, mutta Hot Couture. Hot Couture. Ja niin kuin näette, niin tässä on tuommoista mustaa, mutta ihanaa glitteriä. Eli siellä on tuommoista pientä liilaa väriä. Eli tätä voi käyttää semmosena, jos ei halua ihan täys mustaa kynsilakkaa, mutta haluaa pikkasen kuitenkin mennä sinne niin sanotusti tummalle puolelle, niin tää on siihen hommaan aika nappi. Itse asiassa mä muistasin, että tätä oli justiinsa, oliko se Cosmon vai Trendin sivuilla. Näytettiin kanssa, että tällä saa tehtyä ihanat, vähän tummemmat kynnet ilman, että mennään täysmustaan. Ja tämän kanssa voi tosiaan leikkiä, että haluaako läpinäkyvän vai tämmöisen täysin peittävän värin. Ja tää oli tosiaan Hot Top. Elikkä sitten on vielä 2 tämmöistä multidimensional topcoatia. Tässä on Frilling Me Softly, joka on hopeena. Ja sitten on Fringe Factor, jossa on tämmöinen ihana liila glitter fringe-efekti. Ja mä laitoin tätä hopeeta tuon Big Sean kanssa. Ja se näyttää sen kanssa todella upealta. Mä laitoin ensin semmoisen niin kuin puolikynttä. Odotin vähän aikaa ja laitoin sitten vähän paksummalti tuohon päälle, eli siinä on semmoinen ihana gradient effect. Ja sitten tätä laitettiin, tää oli tosiaan Fringe Factor. Tätä laitettiin puoleen kynttä tuolta tummanpunaista ja sitten samaa efektiä kuin täällä, niin tuon Hot Topin päälle. Ja näillä saa tosiaan aika ihanaa efektiä luotua. Mä sanoisin, että mä oon ehkä näiden 3 lakan puolella, eli ne on ehdottomasti ne mun lempparit, mutta mä luulen, että sit jos hakee semmoista klassisempaa tyyliä, niin nämä 3 tummempaa sävyä menee siihen kuin nappisilmään. Mutta tässä on tosiaan Essien talvikokoelma. Todella upea mun mielestä. Toivottavasti tekin tykkäsitte. Ei muuta kuin
etsimään lähintä essiepistettä ja pikkasen katselemaan ja hypistelemään näitä. Katsotaan, löytyykö teillekin sieltä suosikki. Mä luulen, että mun taitaa olla tässä. Okei, mutta ei mitään, nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!